No niin, Uemasa täällä taas. Ja tällä kertaa pelailun kohteena Rockin Cats, kissapeli. Kyse ei ole kissavideoista, vaan kissapelistä. Ja tosiaankin, nyt on taas peli, joka minulla oli lapsuudessa lainassa. En itse omistanut tätä, mutta tää oli niitä harvoja peliä, jotka pääsi jopa silloinkin läpi. Että ei ole mitenkään älyttömän vaikea. Mutta hyvä peli tää kyllä silti on. Ja nyt on ensimmäinen kerta, että en ole etukäteen tätä peliä pelannut läpi. Vaan viimeksi on tätä peliä pelannut silloin lapsuudessa. Ja nyt ihan vaan testasin, että peli toimii ja katoin vähän, että mitkä on kontrollit. Ja eihän se peli toiminut suoraan, vaan se piti puhistaa ensin. Ja oli aika harvinaisen paskanen peli. Ja tämä on nyt myös ensimmäinen tallentamani peli, minkä omistan sippinä, eli Complete in Box. Tai ei taida ihan complete olla, taitaa ohjekirja, manuaali puuttua, mutta aika lähelle kuitenkin. Styroksi siellä ainakin on. Ja laatikko on siis. Mutta todellakin pidemmittä puhetta. Eiköhän aloiteta. Atlus 1992. Tämä onkin näköjään uusin peli tähän mennessä. Aha, se ei alkanutkaan. Otetaanpa uusiksi. Which channel will you choose? Aha. 3. Okei, nää taitaa kenttiä olla. Okei, niin siltä vaikuttaa. Make sure it's turned to channel 4. When you turn on your TV, Mitä S? make sure it's tuned to Shop. channel Totta kai. 3. Ostoskanava. Kun tilaat 30 minuutin kuluessa. Entä B? Bonus, okei. Eli rahalla voi ostaa tai rahalla voi pelata bonuksia. No, kannattaahan nuo varmaan testata sitten, kun on sitä rahaa. No, eiköhän me järjestyksessä ykköskanavalta aloiteta. Downtown Street. Is this channel okay? Yes. Siellä on tyttöystävää napattu. Help. Ja peli alkaa. Joo, tässä tää ase on vähän tämmönen jännempi, että ei lyö, vaan ampuu pyssyllä nyrkin. Joo. Bang. Now you have to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well... Do ya? Punks? Aha, tästä saa kiinni. Pääsee pois. Ahaa, tässä voi pyöriä. No niin. Aha, se onnistui sittenkin. Meneehän poikki. Aha.
roskista ei kannata lyödä. Sieltä heitellään. Mitä? Onko tuo jäätelöä vai? Aha. Okei. No heittäisivät nyt. Ei. No eiköhän tuo riitä. Noin. Ihan musta silmä. Musta silmä naiselle. Oh, päästä irti. Mä tapaan sut. Ole sinä hiljaa ja tee minulle voileipä. Hän on kaksineuvoinen. Mikä? Hermafrodiitti. Hänellä on sekä miehen että naisen värmeet. Tässä sinulle 2 neuvoa. Pidä turpa kiinni ja tee minulle voileipä. No, ei varmaan toi hyppy riitä. Root beer. Inkivääri olutta. Maistuis. Ainakin Mr. Joe vai joku Ginger Joe. Se on kyllä kuin limpparia jois. Eihän siinä oo paljon prosentteja. Noin. Aha, tuolla voi hyökätäkin. No, nyt kehitys pitää jotenkin kai lyömällä saa tosta, että voi ohjata sitten. No, otetaan helaa. Joo, tässä pelissä aika ruhtinaallisesti on helaa tarjolla. 5 sydäntä. Ja taitaa yhdestä iskusta aina vaan puolikas mennä. Ja samaa musiikki uusiksi. Oliko pakko aloittaa alusta? Noin. Teille meni. Ja lisääri. Aha, bossi. Vähän pulluka puoleni kana. Tai lintu. Turpii vaan. Aha, nyt se suuttuu. Mustaks muuttuu siniseksi. Siellä. Aha. Okei. Se olikin vaan välibossi. No ei sentään viemäri vaan metro. Please. Please, man. Okei, voi kiihdyttää. Ui. Minkä kohtauksen noissa on? Pääseekö mä tonne ylös? Aha, toikin seuraa mua. Pääsen. Okei. Alaspäin ei voi lyödä diagonaalisti. Ei lähelläkään. Aika pienellä hypyllä väistyy. No se ei ollut pitkä. Okei. No nyt ainakin eri musiikki. Kuulostaa kyllä ihan jossain toisessa pelissä. No nyt ei enää. Ei varmasti toi hyppy riitä. Okei, onko tässä joku tuplahyppy? Ei. Mentä ylöspäin hyppy? Ei. Lataako tää hyppy kuin Mario 2:ssa? Ei. Ei. Mitenkä mä tonne pääsen? No niin, seinästä vaan. Jaha. Aha. Okei. No onpa mukavasti. Ui. Hyppähän putken päältä. Putki Mario. No, on erikoinen ratkaisu. Pelimiehen ratkaisu.
tiputtautuu. No nyt. Ei. Siis, vai saanko mä tosta kiinni? Aha, no se olikin helpompi. Jaha. Nohoi, se oli helppo. Eteenpäin. No niin. No niin. Hirveet voltit. Okei. Voikohan noin edes osua muhun, jos mä vaan kävelen eteenpäin? Ei näköjään. Help me, Willy! On aika äkäisen näköinen. Wait, I'm coming as fast as I can. Hey, Willy, I will not give Jill to you. On toki aika äkäisen näköinen. I'll give you some of my heavy sound. Onko se hevari? Vittuun hevari! Petri! Hit it, bull band. Jaa. Se on hevari. Okei. Soittako noin ees musiikkitahtiin? Onkin nyt suurikin ite kattoo. Vai onks tää playback-esitys? Oi. Ei kääntynyt. Syytä kontrolli. Sehän on perus. Se tuli samasta. No se oli munkki. Perhana. 2 osumaa en enää kestä ite. No huhhuh. Piu, piu, piu. Sieltä tulee. Aika hyvä ilme. En mä tiedä onks tän päähenkilön nimi Rockin Cat vai mikä. Jill on ton tyttöystävän nimi, mutta mikä ton päähenkilön nimi on sanotaan Rockin Cat, niin se tietää mitä on illalla tarjolla. Thank you, Willy. I love you. I only did what I had to do. Hey, punk, I'll get you yet. I'll get you yet. Aika jännästi sanoo. No ei, siinähän on jo esimukua illasta. Downtown Street. Downtown. Downtown. Olis meillä niin rahaa. Joo, no kokeillaanpa tässä välissä vaikka rulettia. No ei oo. Jaha. Okei. Aha. Okei. Tämmönen ruletti. Eli 7 kannattais tähätä. Kyllä niin nopeet. No, sain 100 eli tein voittoa. Meillä on uusi yritys. Mistä se nyt 3 kannattaa ottaa? Äsken sain sen 3. Yritin 7. Kannattaa mun kanssa taas yrittää 7, niin tulee 3. Tuleeko? Ei tullut. No, en ole nytkään tappiota tehnyt siinä pelissä. Okei. Minkälainen tää koripallo? Okei. Okei, pitääköhän mun ite hypätä? Aha, aika loppuu kohta, tuolla olisi lisääri. Eikö niin joo, tästä pitää hypätä, okei. Tulepa nyt lisääri sieltä.
Nyt on lisääri helppo. Siis mitä? Yritetäpä uudestaan. Onko se sitten, että sitä ei saa huijata, että sen pitää antaa mennä sillä spinillä? Ei. Siis tää. En ymmärrä. Anti Olli. Putkeheitto. Piipuheitto. On kallis. 100. Okei. Kyllä tässä pitää. Okei. Hienosti. No niin. Okei, tässä voi tienata vaikka kuinka paljon. Jos osaa. No. Ei. Kyllä mukaan. Aha, niin jo voipi. Okei, tälle. Ui. Okei, liian ylöskin osaan jo heittää. No niin. Ei. No, kunhan nyt heitet. Vielä yksi. Ei. Vieläkö kerkkiä? Ei onnistunut. Tuliko tappiot? No ei. Okei, siinä on kuitenkin tuo heittojen määrä rajattu, että ei ollut pelkästään montako kertaa kerkiät heittää. Kai. Okei, eli tässä pelissä rahan farmaaminen ei ole vaikeet. Eikö sillä kaupassa mitään hyödyllistä? Pommi. Tuplapallot ampuu. Vasara juonti. Jostain vielä. Ota se kakkos. Kakkoskanava. Sky Ace. Sky lentävästi. Turpaa vaan. No. Tuosta. Tappa tuosta. Ui. Anti Olli. Ai. Ja silti osuu vielä. No kyllä näitä lisääreitäkin melkein joka kentästä löytyy. Oi. Kuole. Tuo on kyllä aika paha väistä. Tulis nyt... Ei. Sitä pitää vaan mennä eteenpäin. Okei. Pakko. Okei, nyt kun mä lähden Okei. Hetkonen, siis noin. Noin se olisi muuten pitänyt se yksi tehdä. Okei. No, keksinpähän toisenkin tavan. Vaikeamman tavan. Pitäisikö tässä pystyä ohjaamaan tätä lentokonetta? Ei varmaan. Joo. Au. Tuossa pitäisi hypäillä. Perhana, kohta kuolee. Ei, saamari noiden kanssa. No niin, tuolla se tehdään. Okei. Hitto. Mario aurinko tulee sieltä, tässä se on irvistävä naama. Bossiko tässä pitäisi vielä voida. Perhana. Ei kyllä taja näillä heloilla. Ei mihinkään. Herra alikersantti, Alokas Joronen, ilmoittaudun Jospa se alkaisi suoraan, eipä tietenkin. No niin, eiköhän sellaista paikkaa ole olemassa. Siis sotilaskotiin. Mä en luullut, että se oli lentokone. Sotilasmestari, Kana, joka näytti majuri, yliluutenantti, mitä lintuja? kenraalimajuri, prikaatikenraali, everestiluutenantti, supersotajumala,
Kunkkokannat ei 154. Haavapuru! Crystal Hyvin Stealth. syöneitä lintuja. Okei. Joo. Näin ois voinut syödä. Okei. Tuo saattaa mitä helpottaa noita, jos joudun tätä kenttää vielä. Tuon olisin halunnut. Ei ohi. Perhana, mistä me on papin tämä? Okei, se toi räjähtää siitä mapin. Enkeren. Noniin. Appaa se. Kai se ottaa sen vai? Kai se ottaa tästäkin tämä haaste. Ei sitä oo pakko ei juttuun kaikki napat. Kyllä se nyt näyttäis vastaan heittää. Okei, se oli siinä. Jalat sai täyttää. Käänny! No niin. Tuolla on lentokoneen sisässä. Eli siis... Okei, noin. Aha. Kyllähän se helpottais, jos kattois se alku... Oha, perhana. Alkukuvaat. Siinä kuitenkin näytettiin toi. Perhana. Okei, no näin toi onnistuu. Jaha. No. Siis mitä? Tää on paljon vaikeampi kuin miltä tää näyttää. Tää ei tee sitä. Pääsikö täältä sitten? En. Siis... No niin, nyt. Yes. Huhhuh, mikä kohta. Okei. Menetinköhän mä? Missä siis mä jotain? En kai. Koska on täällä ollut mitään. Okei, pääsen kuitenkin vielä takaisinpäin menemään. Ois nyt jollakin palkittu tutkija. Tutkimusseikkailijaa. Onks toi? Okei, se oli vihollinen. Jaa. Yksi, kaksi, kolme. Kolme. Oh. Toi kestää 2 iskua ja toinen kestää 3 iskua, vaikka ei kyllä niinku ole mikään kummusen näköinen. Aha. Perhana. Okei. Help me, Willy! Wait, I'm coming as fast as I can. Onks nää joka kerta samat? Hohoho, this is the end for you. My powerful machine is coming. Okei, onks tää aina tää sama vastus? Okei. On sillä nyrkki ja rauta. Finger gun. No. Okei, se on hienot pilottilasit tuolla päässä. Tää lentoteema. Okei. Lentoteema pysyy loppuun asti. Olisiko ne voinut jo aiemminkin tuhota? Sehän... Mitä? Paljon nopeampi oli tuo. Okei. On ainakin monipuolinen bossi. Ei voiko se enää tehdä mitään muuta. Kyllä se ainakin aiemmin pystyi pyörittämään noita. Vaihtamaan järjestystä.
Niin joo, sulla on joka kädellä eri toiminta. No otetaan me hokaisin. Hokaisin kun bossi on jo ohi. Kiertopalkintoko. Nää on samat. Let's get out of here. Tuokin on sama. Sinne räjähti. Ja eiköhän me mennä suoraan kanava 3. Playland. Hienoa. Tivoli. Ei varmaan ton. Jaha. Ei 10 minuutin pätkissä. On 27 minuuttia. Jatketaan. Okei. Panda. Hienoa. Okei. Aha. Silmätkö siltä lenti vai? Näköjään joo. Tää tähän rahaa kun siitä on niin pahasti puutetta. Ja taas elämä. Se on varmaan joka kentistä löytyy. Menköhän potkulautojen kanssa muualle. Pois keittämästä sitä nurmikon eestä. On tämä nykynuoriso. Se on mitään aikaiseksi. Kaikenmoiseen humpuukin nekin tuhlaa aikansa. Menkää töihin, pennut. Tony Hawk is #1 recognizable sports figure over Shaq, over Iverson, over MJ. I just focus on something and I have to do it. I'll either get hurt, taken to the hospital, trying it, or I'm gonna make it. And that was the same for Doom 900 for the X Games. It was my time to finally do it, or to be carted off and try it another day. At some point, you just tune everything out and you say, "This is it. You gotta do it." With my deceptions and a mess down 20 miles through the sticks to the cloudy town of Hellview. Literally, Pier 30 shook, and we felt the ground swell. I wasn't sure if it was an earthquake or somebody out there doing something special. That moment was probably burned in most of our minds forever. Varmaan olisi pitänyt tehdä niitä kirjanpitohommia, kuten sinäkin, pappa. Tuolla. Laittelevat lautasella ja sitten viskaavat. Mielenkiintoinen asevalinta. No, mitäs toi nyt tarkoitti? Koiran suu. Jaha. Hautuumaa. Mikä Playland? Ei oikein siltä vaikuta kyllä. Video Game Land. Se olisi parempi nimitys. Noidille turpaa. Aha, bossi. Koira. Tai siis on pakko olla välibossa. Tekeekö tää mitään? Tekeekö tää mitään muuta kuin ottaa turpaa? No niin, hyökkäsessä. Aha, muuttuu pieniksi. Okei.
Kieli ulkona. Ouch. Kyllä mä tiedän, että sä tulet sieltä. En mä tiedä, saakohan noita iskettyä. Sinne meni. Tai saakin näköjään. Ton välibossin jälkeen aina helat täyttä. Sitten jatkuu. Sorry for that detour. But probably the strangest scenes come right dab in the middle, when the music stops and everything goes strangely quiet. The people start rubbing each other, some of them start screaming, Michael turns into a bobblehead, and it just keeps going. It's like they're at an orgy, but they forgot the sex. Okay, we apologize for that, ladies and gentlemen. Just a slight mental breakdown there. We now return you to your kick-ass entertainment. Well, despite that weirdness, Smooth Criminal is one of the greatest musical numbers of all time. No. Jaa. No eikö tiedä pääseköhän näin. Just ja just. Alligaattoreita. Aha, lippis päässä. Okei. Aha. Menetinkö mä elämän? Menetin varmaan. Noin. Meni paremmin. Okei. Kyllä menettää elämän. Tähän muuttu kertaheitolla vähän haastavemmaksi. Noin. Perhana. Lyöstää. No en mä kyllä sit se hyppää sinne ja... Jaa. Ui. No. Mä en varmasti pääse hyppäämällä tosta. No nyt se olisi perhana. Hitto kohta tulee jo loppuun elämä. Mutta password tässä näytti olevan, että varmaan on sitten loputon määrä kontinuita. Perhana. Hui. Vittu kun ei hyppää. Game over. Yes. Aha. No ois nyt sitä samasta voinut vaikka. No, ois vielä voinut sitä vaikka 4 kokeilla välissä. No. Nyt mä jatkoin tästä kuitenkin. Mitäköhän jos mä oisin 4 ottanut välissä, niin olisiko mä sitten tän joutunut alusta? Jos vielä jonkun kontinuin käyttämään, niin kokeillaan sitten. Noin. Ei hyppää, ei hyppää. Hyppää, hyppää baby, hyppää. Zombeja. Ei oo noin vaikeeta. Ottaako sulla vaikeesti?
Nyt. Vittu. Siitä saatte. Nyt mennään eikä meinata. Ui. No niin, tulehan nyt sieltä. Vitsi, tuota ei voi tuhota. Ei perhana Mariossakaan voi sitä. Ei. Kiitos. Hyvä, että otin tämän. Yes. Okei, liukuhihnoja. Aha. Mitä tästä pelistä ei löytyisi? Ei itse mulla ei oo elämiä. Noi. Mitä? Siis se on aina standardi, että jos vihollinen on ruudun ulkopuolella, niin ei se voi sieltä ampua. Tää ei noudata sääntöjä. Perhana piikkei. No nyt vaihdetaan sitä kanavaa. Mä en sijoittaa no. Okei, lännen seikkailu. No nythän on musiikki kohdalla. 1885. Milloin se USA itsenäistyi? 1817. Nyt kyllä sekoitan Suomeen 1917 varmaan. Okei, noita ei voi tappaa. Siis eikö tässä musiikissa ole mitään perhana? Okei. Esineitä ei voi kerätä silloin kun välkkyy perhana. No on tunnettu musiikki, mutta puuttuu se loppuosa. Tidudidudi. Tidudidu. Onko se Metallica tulossa soittamaan? Hala täyttyy. Ainako se on mitään täyttyä? Vai onko tässä jotain, voitko kerätä jotain puolikkaita? Puolikkaita sydämiä. Perhana. Vitsi. Mit? Hetkonen. Niin. No, turha pausa. Mut siis kun sä et voi diagonaalille alaspäin ampua. Mutta hypätessä voit. Okei. Siis oonhan mä tehnyt sitä ennenkin, mutta nyt vasta älysin. Yes. No niin. Sadetanssi. Noita ei voi tappaa. En mä tiedä. Ei niistä kuulu mitään ääntä. Silläkin hyvät ilmeet, kun ottaa demankki. Joo. Vähän stereotyyppejä käyttää tää peli. Se ei ollut paha. En edes yrittänyt mennä perhana tehdä muhun damakea sen alun jälkeen. Okei. Yes. Kuulaakin voi lyödä. Tai siis kivilohkaret. Ei silloin kovin kiveltä näyttää, kun siinä ei ollut. Se oli ihan smoothi.
Okei, eli on tommosia pikkusydämiä, ei puolikkaita sydämiä, vaan pikkusydämiä. Pikkusydämiä. Vähän alle. Noin, 10 pistettä. Rocking Cats, 10 points, 12 points. Okei. No sehän oli hieno. Ja totta kai piikkejä katos. Ja lepakoita. Niin. 2 aiemmassa pelissä ei oo ollut lepakoita. Mikä on harvinaista, koska niitä on hemmetin joka pelissä. Hemmetti. Ei. Sitten pitäis tonne alaspäin päästä. Ei. No, mennään hyppäämään. Pikkuhyppy. Yes. Okei. Noin, lisäärikautta. Jep. Kohan se bossi tulis kohta. Ei tolle. Noin. No kyllä ne yrittää olla kivilohkareita, mutta ei oo grafiikkoja tehty ihan loppuun asti. Yksityiskohta. Ei, miten toi pitäis päästä? Aha, kyllä sitä piikestä ei ota edes damakea. Se on vaan näön vuoksi. Onpa huijausta. Siis se ei varmaan riitä toi hyppy. Voisiko olla? Kyllä. Aha, sitten mainekartti. Muista varmaan ottais. Damake. Ei. Raha-ahne. Ahnella on paskanen loppu. Taas. Okei. Jos ois vielä jatkunut, en ois enää ottanut. Okei, jatkuu vieläkin. Heitä sitä kiveä. Oi, jes. Noin, helottaa. No niinpä tietenkin. Jes. Okei, 3 iskua. Bossi. Jaha. Onneksi toi on hias. Ei kuitenkaan hidastu. Ei tuu slowdownia ainakaan. Ei oo vielä kertaakaan ollut tässä pelissä. Aha, 2. Noin. Joo, nää on samat aina. Ha. I'm glad you came here. You can play with my pet, Big Eagle. Kotkaa vastaan. Okei. Kotka, jolla on vaatteet päällä. On tässä pelissä muutenkin näillä kaikilla eläimillä. Aika lailla. Ai. Vaatteet päällä. Hyvä väistö. Okei. Menisköhän se niin matalulle, että sais tonkin väistetty? En tiedä. Kohtaan se. No, ei vielä selvinnyt. No nyt täysin lähellä, vaan äsken ei tainnut olla. Kyllä mä että tuosta pitää hypätä yli.
Fly like an eagle. No, helvetti. No. Mä en onneksi damakea ottanut. Jes, kerkisi. Perhana. Wow. No niin, siinä on hyvät damakit. Kyllä sen pystyy. Okei. Se on kyllä tarkkaa työtä. Sitten kun ei hypään. Ei tosta hyppäämällä todellakaan pääse. Hittoa. On kyllä pahin bossi tähän. No, olihan se noit tähet silminä kun ottaa demakia. Sheriffin tähdet. Let's go back to New York. New York, New York. No, katsotaan jatkuuko se kolmoskenttä siitä vai alusta. Paitsi että on siellä vielä vitonen joo. No kyllä se muistaa mihinkä asti sitä pelaa. No se on reilua. Reilukerho ei kokoontunut sen suhteen. Okei, nyt tää paha kohta. Perhana. Vähän sieltä haisuu näitä. Hitto kun sä haiset. Herra Jumala, säkin haiset. Häviä suvakin. No sehän on mukavasti. No ei ottanut. Continue jees. No niin, taas pääsin tuonne ylös suoraan. Ei. Ei ollut, mä pääsen vasta tostakin tavalla. Yes, no niin. Nyt. Okei, sen tykin voi tuhota. No nyt sitä ei voi tuhota. Sen toiminnan pystyisi vaan estämään hetkellisesti, mutta sen näköjään voi tuhota ihan kokoon. Nyt en voi tuhota. 3 iskua. Ja nyt tuli tää. Nyt muistetaan, että tässä kannattaa aina mennä näin. Sitten kyllä rupea rakkaa kerran. Piikkejä. Ei se... Okei, se ei ota nyt... Nyt ei ota damakea piikeistä. Olisiko mä sitten tullut reunaan osunut, sen takia otin damakeista. Osuin reunaa ensin ja sitten sen jälkeen piikkeihin. Todennäköisesti.
mustautunut elämänhankinta. Get a life. Okei, taas tämmönen scrollauskenttä. Ai hitto, tää ei voi sinne aladiagonaalille ampua ilman hyppyä. Joo, siitä kannattaa tiputtautua tästä todellakin. Okei, sitä vaan, tosta vaan hypätään, okei. Kun tulee maailmanpyörä vastaan, hyppää. Tää sai muutenkin hyppäämällä nopeutettu. Helat perhana täyteen, tarvii vaan puolikkaan, mutta tarviinkin yhden. Noin, ja boss time. Hahaha, it's time for some more fun. Clown dog showtime. Clap clap. Hei, tän bossin mä muuten muistankin. Tai siis noin, että minkä näköinen se on, sen mä muistan. Pystyykö mä sen noin käet tuhoon? Kautta ottaa se damakkeja siitä? Ottaa. Hitto. Okei, se 2 ja 3 ja toivottavasti se on sitä bossista tai läheltä. Ei. Tätä musiikkia to the end of days. Joo. Tämän pelin kanssa en jaksanutkaan koko ajan kommentoida, joten nyt tässä sitten jälkinauhoituksena vähän lisätietoja tästä pelistä. Rockin Cats, julkaistu Japanissa nimellä Ny Nankies. Nyankies. Mitenkä toi lausutaankaan, mutta vähän niinku baseball-joukkueen New York Yankees, mutta Nyankies. Nuanka Cat. Joo, ja Japanissa ja USAssa julkaistu 1991. Eurooppaan vasta vuosi myöhemmin. Onko täällä jotain muuta mielenkiintoista? Eikä pelaaja ohjastaa sitä Willyä. Nouseva Jaskissa New Yorkissa. Ja se käyttää artisti taiteilija nimeä Rockin Cat. The Rockin Cat. Ja sen pahiksen nimi on Maxi. Kidnappaa Jillin. Jill? Is that you, Jill? What happened? Barry, help me, please. The door won't open. Quick! Stay away from the door, Jill. I'm gonna kick this door down. Hurry! This way! Oh, Barry! That was too close. You were almost a Jill sandwich. You're right. Joo, ei ollut siinä. No sitten
Rockin' Cats feature Nintendo Power heinäkuussa 1991 volyymi 26, sivut 26-33. Toi olisi varmaan ihan mielenkiintoista luettavaa. Todennäköisesti varmaan noin Nintendo Powerit löytyy PDF-nä netistä. No niin, päästiinhän me tähän bossiin takas. Jospa sen nyt pääsis. Skip, skip, skip. Aha, se aloitti sillä 3. Okay. Nyt karkuu. Yes. Okei. Okay. Ja täällä kommentti että Rockin' Cats on niin piirrettymäinen, että saattaisit odottaa näkeväsi sen lauantain aamu-tv:ssä. Onhan sekin. Meidän tulee vähän kiire. Ui, turha ees yrittää. No niin, pysähdy. Yes. Boring. Noniin, yhtä aikaa kuoli. Vittu, yhtä aikaa tullaan. Perhana. Noniin. This is bullshit. Clap, clap, clap. This is bullshit. Joo, kyllä tylsin bossi tähän mennessä. Jospa sen nyt saisi tapettua. Niin, hitosti spämmitään lyömisnappia. Turpaa vaan. No ei kireen. Ei hitto, mulla on taas enää yksi hipari. Se pitää hypätä vielä. Yes. No niin. Come on. Do it! Do it! Come on! Kill me! I'm here! Come on! Do it now! Kill me! $2 tonnia jo rahaa. Don't do that. I'm embarrassed. Nolottaa. Kohan se vitoskenttä on viimeinen sitten. No saamaan noita elämiä ostettuakin. No en mä varmaan noita itemeita mitään tarvii. Tää on 4 elämää. Hitto kun toi scrollaa hitaasti. Mitä? 1 esine kerralla. Okei, mä rämpytin vaan tuon exitin. No hyvä. Vois vähän nopeammin kyllä toi teksti scrollata ja vois niinku valita, että montako haluat ostaa. I love New York. Siellä on ykköskentän välibossi. Viepi tuolta. Okei. New York musiikki. Okei, se ei ollut pelkästään Radio Star. Sehän tulee sieltä. Tuokin moonwalkkaa tuo.
Ai niin, tosta voisi napata kiinni. Eiköhän noi tekee, mä en oo nyt antanut kertaakaan iski. Okei, tosta ammutaan vettä, jes. Pukkis äitis. No menee nyt, please. Okei, toi on ihan tehokas. Selvät pullistuu päästä. Korkkale! Piinaa! Tätä silmä pullistuu päästä, saatana! No, mä kiinni siitä. Okei, värivaihtoista nuo menis piiloon. Ovel. Nuokin, niin nuo vaihtaa ton taustan mukaan väriä. Ensin katsoin, että ne on aina yksivärisiä ja tausta vaihtuu. On ovelia kavereita. Taas full band. Ei. Joo, ei haittaa. No, onkohan tää muutettu millään tavalla? En ainakaan vielä huomaa mitään eroa. Todennäköisesti tää on ainakin kestävämpi ja eiköhän tässä tuu joku kakkosformi lisäksi. Hitto. Joo, on tää kyllä kestävä. Kyllä se kohta rupesi riittämään. No niin, mitäs sitten? Okei, se oli vähän niinku välibossi. Toivottavasti tässä ei tarvii noita kaikkia bosseja uusiksi pelata niin välibossia. Tuo nyt oli se pelin päävastus, että siinä mielessä ymmärtää. Katsotaan. No on kyllä aika tiukka hyppy, se teleporttaa tuo. Ei se oikeesti tehnyt tuota hyppyä. He didn't make it. Ei. Hitto. No nyt on ainakin eläimiä. Ihan ok musiikit tässä. Okei, nyt on se taas se lintu. Se on kierrätystä. Oisit tässä kaikki nää välibossit kierrätetty. Onko se eka oli kyllä tuota ihan sen kentän loppubossi. Okei. I have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Ja nyt on okei, tässä on varmaan. No, ei nää välibossit mua nyt haittaa. Nää on kuitenkin yleensä aika nopea. Ai. Okei, nyt nää tekee. Pukaskohan se viimeksi jotenkin, kun pääsin niin helpolla, että nuo tanssijat ei liikkunut. Eivät tulleet kohti, niin kuin ne nyt tuntuvat tekevän koko ajan. Joo, se varmaan. Perhana.
bugas vähän. Kuole jo. Yes. Joo, siis tämähän on ihan putkijuoksu, mutta ei sentään koko ajan edetä samaan suuntaan. Mutta ei sulla niinku oo tuolta, kyllä sulla on koko ajan selville, että mihin suuntaan sun pitää mennä. Mut kuitenkin sen verran vaihtelu. Okei. No nyt on varmaan loppupussi aika. Well, you are very persistent, but I will not release jaw. Okei, se onkin tää bossi. No hitto. Tää tietenkin sopii katolle. Tapellaan katolla tämmöstä vastaan. Jos mä oon yhden kerran jo voittanut, niin miten ne voi tulla takaisin? Ei hitto. Toivottavasti, no niin. Toivottavasti mun ei tarvi sitä pellebossia vastaan uudestaan tapella. No hitto. Megamenissa nyt ymmärtää, että ne tulee takaisin kun ne on robotteja, mutta tässä ne on tämmösiä näin. Enkä mä hakannutkaan niitä sairaalla kuntoon vielä ekalla kerralla. Pääsivät karkuun. Nyt. Kerro. No niin. No sekin oli sama. Okei, nousi. Ei. Ai hitto, mä se uusiksi. En halua. Okei. Tommonen koiran pää jahtaa mua. Kissat ja koirat. Kattia kanssa. Okei, toi siis taisi tyyli olla samaa hittoa. Taisi olla samaa perhana. Hittoa. On kyllä haasteellista päästä tää. No niin. Niin nyt tossa taas toi välilevelikin olla ihan sama, että siihen oli vaan se koira lisätty. Ja sitten ehkä sitä oli jotenkin nopeutettu, se tuntui paljon nopeammalta. Joo, tässä bossissa on hyvä, kun tässä tietää, että näkee, että vähän, että paljon se on damakea ottanut, kun noita nyrkkejä tuhoutuu sitä mukaan. Okei. Pystyykö ne kuitenkin lyömään? En mä tiedä. Tää bossi uusiksi. Tää välibossihan tää oli. No, totta kai kun yritetään ottaa kiinni, niin se heittää sitten ton pienemmän, mitä ei niin voi ottaa. Huokaus. Okei, meepä siitä.
On. Ei, toi on paha. No niin, voitettiinhan se. Sainko mä sen lisää? En tiedä. Zelda-meininki. Tai ehkä Zelda 2 enemmän. Side-scrolleri. Okei, tässä perhana. Tässäkin menee mustaksi niinku Mega Manissa. Kun kynttilä ei ole näkyvissä, niin mennään mustaksi. Sitten täällä oli näille arvosteluja tälle pelille. Joo, eli tosiaankin Defunct Games on antanut vuonna 2012 pelille A-. Power Unlimited 1993 7/10. Epic Gamers 2007 6.8/10. Video Games 1992 39/100. Ne ei oo tykännyt. Ja kommentit näyttää olevan saksaksi, että en noita rupea lukemaan. Katsotaan kohta Google Translateille. Mutta tää mistä tää sai 91, niin on kertoo: It's easy to pass over Rocking Cats thinking it's just another lame kids game, but you would be wrong. This 8-bit Atlus game has a great sense of character, memorable level designs, fun bad guys and just enough diversity to keep you going from start to finish. Now get out there and find Willie's girlfriend. She's not going to rescue herself. Joo. Katsotaanpa nuo translateilla noi toiset. No niin. Elikkä kommentit, joita tämä 70 pistettä on antanut. Rocking Cats is one of many platformers that are not really distinguished. Positive is the large number of moods which the protagonist, but in return a terribly slow steering. Elikkä hyvin Google Translate käänti, mutta siis ei oo mitenkään erikoinen peli ja hyvää puoli on, että on monipuoliset liikkeet, mutta ohjaus on hidasta. Sitten tää, joka antoi 68/100. Vai 6.8/10, mutta tuossa ne on skaalattu samalle arvoasteikolle kaikki. Rocking Cats is a game with the word average written all over. A bit inspired game where the only originality is that the hero can swing from platform to platform using a mechanical glove. No, sekään nyt on välttämättä ihan originaalia, eiköhän toi Bionic Commando ole vanhempi. Sillä ei tietenkään ollut mikään hanska, vaan sillä oli koura.
Joo, mutta sitten tää mielenkiintoisin mahdollisesti, mikä on vaan 39/100. Although Rockin' Cats is aimed at the younger consumer base, but it has nothing to do with a child's play. Oli lähellä, ettei se tuolla viimeisellä ammuksella tappanut mua. Jos nyt joudun kontinuin käyttämään, mistäköhän asti joudun? Parempi kuin en käytä. You walk by a playful hair-raising situation to the next. Dealing with the glove is not easy. Anyone hum around wings come off wrong or knocking against an object is straightforward. Aha, siitä voi vaan ottaa kiinni. No, nyt selviää se kontinuoi. Hyvästä kohdasta. Miten se kisuu mulkuilee? Mulkoilee. The graphics would tolerate a pack of beauty cream. Although it is colorful, it's jerky and flickers once more than 3 mini sprites frolic on the screen. The cat lovers among you should think about whether they want to bother with this unfair product. No en oo kyllä ihan samaa mieltä. En mä ainakaan koko pelin aikana en huomannut mitään slowdownia, enkä kyllä flickeria välkkymistäkään ollenkaan. Että en tiedä minkälaisen testiversion ne saksalaiset on saanut. Että ymmärtäisin jos tois se USA, mutta kun saksalainen arvostelu, niin kyllä ne on sitten pelannut samaa versiota kuin minäkin. Mutta joo. Yes. Hui. Mikset sä hyppää? Osan voinut vähän lisääreitä käydä ostamassa. Ei paha, ei paha. No niin. This will be the end for you, Willie. Meet my guard, Mr. Kong. Joo, tän bossinkin mä muistin. Tää taitaa siinä takakannessa olla. Pelikotelon takakannessa. Okei. Nytkö löytyi taktiikka? Ollaan täällä se haarojen välissä. Okei. On Mr. Kongilla hieno puku päällä. Banaaneja lentää. Tykkääköhän tää gorilla apina juustosta? Monkey cheese!
mother carries chickens. When I say monkey, you say cheese. When I say monkey, you say cheese. Monkey, cheese, monkey, cheese. When I say monkey, you say cheese. When I say monkey, you say cheese. Monkey, cheese, monkey, cheese. Monkey to the cheese, to the cheese, to the monkey, cheese to the monkey, to the monkey, to the cheese, monkey to the cheese, to the cheese, to the monkey, cheese to the cheesy monkey, chunky, chunky cheese. Monkey, monkey, cheese, monkey, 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 cheese. Monkey, monkey, cheese, monkey, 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 cheese. Monkey, monkey, cheese, monkey, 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 cheese. Monkey, monkey, cheese, monkey, monkey, fucking cheese. When the cheese is chunky, monkey gets funky. Smother brother's uncle and your mother suck a trunk. When the punk sees a monkey get spunky like a drunk. Duck in a bunker full of junk and funny sucks. No wonder you're dumber than a monkey dunker's uncle. And your muffin fucking buckle's got a hunk under his buckle. Brass monkey, crown monkey, gold monkey too. Nobody know what the monkey gonna do, or what the monkey see, monkey may do. That's why they say the monkey see, the monkey do. When you see monkey do, monkey see, monkey do. You see the monkey and the monkey see you. When you see monkey do, monkey see, monkey do. What the monkey see is the monkey go boom! Go boom, the monkeys go boom, so the monkeys go boom, the monkeys go boom, all the monkeys go boom, the monkeys go boom, all the monkeys go boom! Monkey go boom, monkey go boom. Mahdoton bossi. No et oo tosissas. Nytkö se jäi tähän jumiin? No ei se nyt. Lähellä oli. Tää on reilu kaveri tää Rocking Cats. On vaan täällä haarojen välissä ja pistää menee. Pitäisköhän tähän joku ase ostaa? Tosta suu auki ilmeistä tulee mieleen se Bruno Marsi musiikkivideo. Lazy jotain vai mikä se on? Sattuu niin kovasti, niin itkee. No, eikä se ihmekään, että mihinkä tää Cat hakkaa sitä, niin itkisi itse kukin. Jaha, olikohan tää vasemmalle vai oikealle menossa? Okei, no mukavasti loppu. Okei, se ei ollut vielä loppubossi. Se oli vaan henkivartija. Mä kyllä muistin, että toi on loppubossi. Se bossi on niin surkea, että mä en edes muista sitä. Jaa, tästä toi nyrkki, niin nyt hokasi, että mikä sitten tulee mieleen, niin toi
Bionic Commando. Siinähän on taas semmonen koura. No niin, nyt. Willie, this time I will fight. Come on. Kädet pystyy. I surrender, I surrender. Joo, en kyllä muista tätä bossia. Hilkulle meni. Ei hitto. Karvi selaa. Tanssi kelaa. No niin. No, täyillä heloilla. Uusi yritys. Try again. Aha. Pelkästä pommistakin ottaa damakea, vaikka se ei tule edes räjää. Mielenkiintoista. Mielenkiintoinen ratkaisu. Kohta se lähtee. Mm. Okei, se ei kerran edes lähtee. Aika kovaa lyönti. Sille kuullahan on hyvä ilme. Nyt saadaan pusu zoomattuna. Pitää ensin odottaa, että on yö. Pimeässä on synkkä ja myrskyinen yö. Okei, voisi jo tapahtua. Get a room. No niin. Ja. Tähdenlento. Pari nelosta. Anna nyt edes kolmas, että mä voin korottaa. No niin. Mä en rupea sillä japaninkielistä kirjoittaa. Ei tätä kukaan kuitenkaan pääse läpi. Ei tuota tarvii englanniksi laittaa. Ei jää edes musiikki soimaan. Okei. Tästä ei pääse pois millään yhdistelmällä. Okei, no niin. Sitä piti vaan ottaa. Ketkäs tän peli on tehnyt? Suunnittelijaa. Atlus halutaan pitää koko ajan näkyvillä. En kyllä äkkiseltä ei tuu mitään muuta Atluksen peliä mieleen. Pitääpä katsoa netistä mitä niillä on. Makko. Alkuperäinen suunnitelma. Niin no. Jouttiinko sitä alkuperäistä suunnitelmaa paljonkin muuttamaan? Mr. Yamamoto, Mr. Hunt.
Toku 68. Aha. Hyvää joulua ja tervetuloa Tierrapoikien Kinksi-nurkkaan. Täällä me esittelemme teille kaiken sen erinomaisuuden, jota voit voittaa Tierrapoikia kuuntelemalla demonstraatiossa kollegani Jussi Kuusi-Yssiä, joka testaajat saa nyt kerrankin krediittiä. Atlus, toi A on vähän niinku Atarilla. 64 kiloa painaa rääpäle. Meikäläisen täytyy vetää vielä 5 kiloa kinkkua tänään, jotta imagonin syistä niin ihannepaino, niin 69 täytyy. Asenne on rock. Radio Rock. Okei. Well, let's fight one more round. I got money and items. Okei, alkoiko tää nyt niinku alusta vai mitenkä? Okei, se mun tapa oli paljon parempi. Okei, tuolla ainakin toi on muuttunut. Puu. Oi vittu. Ei.
Jeesus, saatana! Vittu! Jotta saatana muka... Ei mikään mene saatana kohtuudella. Käet saatana jäätyy vaan tällä. Voi vittu tämän saatana! Tulisi ite laittamaan saatana huoltoukot. Keksinneet saatana. Kato, ei sovi tuohon lähtemään, kun... Ei saatana. Voi Jeesus, miten laitetaan. Ei, kun se ei ota sinne. Mikä saatana sitä pitääkin? Nämä päin vittua. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan. On tämä saatana! Vittu, tulisi jo itse tietomet. En kyllä enää saatana kyllä. Hommatko huoltomiehet noihin saatana vehkisiin, kun ne osaa perkele tiedä varmaksi, että missä on vikaa, saatana. Vaiha kaapeli, vaiha boksi, saatana itekään eivät tiedä. Vittu teetättää saatana kaikki. Tei Piiponniemi saatana. Voi vittu! Ihan tyhjää hommaa vain teetättää, ihan saatana. Voi jumalauta, saatana, pinnaa kohta tulle. Ei vittu, viinaa pitää juua, ei saatana tämä, on tämä kyllä työmaa, saatana. No niin, sellainen peli oli Rockin' Cats. Aika tuskien taival taas ja vähän ärsytti, että ei varmaan keskittyminen ollut ihan 100%. Että... Se on jumalten juoma, jonnen parhain kuoma. Se saa keulimaan moposi. Suuttua pesi ja oposi, kun koulun käytävillä yhä huutelet sä meemejä, vaikka kello välin tunnilta jo sisään soi. Tietokoneen luokassa Viljamin veljeä hakkerointi asioissa konsultoida voi. Oli niin paljon vaikeuksia välillä noitten kohtien kanssa. Varsinkin se lopputekstien jälkeisen kentän kanssa. Se kyllä alentaa tällä hetkellä arvosanaa, että täytyy antaa 7/10. Huono arvosana tähän mennessä, että muuten ihan hyvä, mutta se viimeinen kenttä oli kyllä aika ärsyttävää. Grafiikathan tässä oli ihan nättejä ja tosiaankaan ei mitään slowdowneja eikä välkkymisiä ja kontrollit näpäkät ja tosi hyvä toi nyrkin käyttäminen monipuolisesti. Ja äänet ihan mukavia. Ei nyt musiikit mistään parhaasta päästä ollut, mutta kyllähän noita nyt kuunteli. Parannusehdotuksia, no en tiedä, lopettaa peli melkein niiden alkuperäisten kenttien jälkeen. No ei ehkä, mutta ehkä se kenttä siitä pois ja tommonen normikenttä tai 2 vaikka tilalle, niin sitten olisi varmaan mun mielestä ollut parempi. Että tosiaankin siihen vikaan kenttään asti niin semmoista 8 tasoista peliä. Sitten toi vaikeuskäyrä nousi vähän turhankin jyrkästi. Ei kai sitä sen kummempaa. Näihin kuviin, näihin sanoihin, näihin tunnelmiin. Mä saa auto!